löytyi ja täältä ylpeästi sitten alueella aktorilla näyttää helppoa. Ja sitten valmistumista se löytyi, eli korjaus siitä, että juuri käsin sieltä tullaan suomalaisella haastavalla tyylikkäästi taitoroiden. Ja aivan tuonne päähän saakka, näin ihan päähän, hieno hieno suoritus. On se hienoa, että suomalaisella traktorilla taitoroiden. Johnny Traber ja suomalainen mantra. Johnny. Auton katolla on renkaita, että saataisiin riittävästi kitka-auton kiertymään takaisin pyörilleen. Ja siellä autossa ei ole sitten minkäänlaisia tulvakaaria. Suorittajana on Marcel. Sieltä tullaan vauhtia riittävästi ja auto murin. Näin. Thank you.